Hommiin vaan. Blogi kuntoon. Patrick Leo. Mitä sun haluaisi? Mitä sä ajattelit tähän? Kirjoitan. Mitä sä teet? Minne sä kirjoitat? Täällä blogissa. Kirjoitat. Okei. No niin, Saba, kerro vaikka sun synttäreistä sinne. Mulla on huomenna synttärit ja mä täytän 9-vuotiaita. 20 lasta tulee mun synttäreille. Hyvä. Se on niin hauskaa. Sulla onkin ensi viikolla paljon blogikirjoitettavaa. Mitä sä Aleksi oot keksinyt? No, mä oon kiltti ja että mä oon 9 vuotta ja mä leikkisin tänä Artton ja Wernerin kanssa. No, hyviä aiheita, hei. Kaikenlaista. Kaikenlaista. Treen lisää. Onko sulla futistreenit viikonvaihteessa? Joo. No kirjoita vaikka futistreenistä. Sulla onkin ensi viikolla paljon kirjoitettavaa. Mullakin. Petri, miksi silloin kun mä vien kaikki luokkakaveriin noin tällaiset viestit, miksi silloin ei ne mene sinne? Kerrot. Tänään mä leikkisin Salman ja Hakeran kanssa. Me pidettiin haukaa. Aha, Ja Hivon kanssa. okei. Arttö, mitäs kerrot? Minä olen tänään ollut lääkärin luona. Aivan. Onko sulla vesipalloa? Joo. Kerroksä maanantaina siitä kanssa? Mä olin viime kerralla, en mä muista milloin päivällä, yöksi vesipallossa pelissä. No me jatketaan sitä ensi viikolla sitten.